aika oikea aika. Kyllä, 5-5. Lähdetään koittaa, kuinka se suttaantuu. Onko kaikki okei? Eiköhän nää vyöt justiinsa saan kiinni. Ei niitä nyt niin. Nää on yhdellä sivulla kaikki tiedot. Mennään varovasti. Vajaa 2 kilometriä ekaa. Niin, tuntuu oleva. Huomio, 90 oikea. Oikea vasen. Aika miehekäs öljyhaju. Joo.
Ja maali on sitten oikealle kaar mutka.